Videokuvaa mä oon ottanut jo kauan, mutta vasta keväällä 2024 mä aloin valokuvata eli ottaa stillejä. No mistä tää johtuu? Mä pääsin viime syksynä seuraamaan oikean valokuvaajan työskentelyä ja mä vaikutuin siitä. Lisäksi mä ostin viime syksynä jostakin alennuksesta Photoshopin ja Lightroomin lisenssit ja ajattelin, että pitäähän näitä testata. Viime keväänä mä sitten halusinkin kuvata kevään edistymistä ja kesän saapumista. Ne on näin opettajalle aika mukavia aikoja ja mä aloin ottaa enemmän kuvia. Mä laitan tähän videoon muutamia niistä kuvista, joita mä otin keväällä. No mitä mä oon oppinut valokuvauksesta? No ainakin sen, että hyvä valokuva on aina vangitsevampi kuin videokuva. Kun mulla on samasta tilanteesta niin videokuvaa kuin valokuvaa, niin aina se valokuva on jotenkin maagisempi. Mä näytän tästä pari esimerkkiä. Mä oon myös oppinut, että valokuvaus vaatii aikaa. Keskimäärin 1 kuva 50 näyttää hyvältä. Valokuva onkin armoton. Siinä jokin voi häiritä pahasti, vaikka kuvauspaikalla ei omin silmin olisi nähnyt mitään häiritsevää. Esimerkiksi tämän kuvan lyhtypylvääseen ei huomioni kiinnittynyt millään tavalla paikan päällä. Mä oon myös oppinut, että valokuvaus auttaa nauttimaan ympäristöstä. Mä olin justiinsa eräällä mökillä ja oli sadepäivä. Se sadepäivä alkoi näyttää ihan kauniilta, kun kävi miettimään, että miten siitä saisi hyvää kuvaa. Valitettavasti mä en päässyt ikinä ottamaan niitä kuvia, koska mun kamera oli jossakin ihan muualla kuin minä. Mä olen myös oppinut valokuvauksesta, että se on valitettavan välinekeskeistä. Mulla ei ollut kameraa mukana tuossa edellä kuvaamassani tilanteessa, koska mä en ollut uskaltanut ottaa sitä mukaan. Oli nimittäin riski, että se kamera jäisi jossakin tämän mökkireissun vaiheessa kuumaa autoa, jonne sitä ei oikein kannata jättää. Siinä voi mennä jokin rikki. Voisihan sen kameran tietty ottaa aina kaikkialle mukaan eikä jättää autoa, mutta kameraobjektiiveinen on sen verran raskas, että ei sitä oikein jaksa vaikka kauppareissulla sitten kantaa. Senkin mä oon oppinut, että kännykkä on kyllä aika oiva kuvausväline. Kännykässä on omat etunsa, se on kevyt ja aina mukana, mutta se kuvaaminen ei tunnu läheskään samalta. Kuvaaminen tuntuu paljon mielekkäämmältä, kun saa itse säätää ne arvot ja keskittyy siihen kuvan ottamiseen. Kun alkaa oppia niiden säätöjen käyttämistä, niin ei enää oikeastaan halua ottaa kuvaa automaattiasetuksilla. Se ei tunnu enää niin kuin mielekkäältä. No niin, ja vielä viimeinen asia, eli editointi. Mä oon tottunut siihen, että videokuvaa joutuu editoimaan tosi paljon, mutta mä yllätyin siitä, kuinka paljon valokuviakin joutuu editoimaan. Kun katsoo ammattilaisten opastusvideoita siitä valokuvien editoinnista, niin tuntuu, että mitään ylärajaa ei ole olemassakaan. No niin, tää video oli tässä. Kiva kun katsoit. Kommentoi alle, että kumpi on enemmän sun makuu, videokuva vai valokuva.